hieno juttu nähdä näissä merkeissä. Ollaan jo monta sointua ehditty opetella ja matka jatkuu. Matka jatkuu. Tänään on vuorossa D-molli-niminen sointu. Ja katsotaan, miten se menee. Eli nyt kaksi paksuinta kieltä, eli E- ja A-kielet, niin yritetään vältellä niihin osumista. Ne eivät varsinaisesti kuulu tähän sointuun, niin vähän varotaan niiden soittamista, mutta ei paniikkia, vaikka ne välillä sinne sitten kuitenkin mukaan eksyy. Mutta kolmanneksi paksuin kieli, eli David kieli, niin hän on tämän soinnun tämä perusääni siellä. Sen jälkeen niin keskisormi G-kielen kakkosnauhalle. Sieltä löytyy ääni nimeltä A. Sitten nimetön Bertta-kielen kolmosnauhalle. Siellä on taas tämä perusääni uudelleen, eli D, niin kuin David. Ja sitten viimeisempänä niin etusormi ohuimman E-kielen tuonne ykkösnauhalle. Ja sieltä löytyy ääni nimeltä F. Ja kokeillaan nämä neljä kieltä soittaa. D-molli. Erittäin kaunista. Vielä kerran. Tämän soinnun kanssa monilla oppilailla on ollut pieniä haasteita ensi alkuun. Elikkä riippuu vähän minkä kokoiset nakit on kyseessä tai miten kapea tämä otelauta on, niin hyvin usein on pieniä haasteita saada varsinkin tämä ohuin kieli tuolta soimaan. Elikkä tämä etusormen painama ääni. Sehän johtuu siitä sitten, että tämä meidän rakas nimetön on tuossa yleensä vähän niin kuin tukkeena. Elikkä nimettömän täältä joku osa sitten vähän sen hipasee siihen ohuimpaan kieleen ja näin ollen estää sitä soimasta. Elikkä jos sullakin näin käy, niin ei syytä huoleen. Se on hyvin tyypillistä. Mutta tietysti tavoitteena on oppia tämä sointu niin, että se mahdollisimman vähän sitten rätisisi, jotta saataisiin se nätisti soimaan. Elikkä tullaan myöhemmin opettelemaan D-duuri-niminen sointu. Niin tämä kyseinen yksittäinen ääni on se, mikä erottaa tämän soinnun D-duurista. Eli se on niin kuin hyvin tärkeä ääni tässä kohtaa saada sieltä soimaan. Et tapellaan sen puolesta ja yrität sitten vaan väännellä näitä sormia. Ei siinä oikein muuta ratkaisua oikeastaan ole. Ajan kanssa se sieltä tulee kyllä sitten niin kuin väkisinkin. Otetaan tämä saman tien käyttöön. Nyt me ollaan aikaisemmin harjoiteltu A-molli, E-molli, sitten meillä on ollut C-duuri ja G-duuri. Ja silloin alkutaipaleella alettiin soittamaan sitä hienoa Remin Losing My Religion -biisiä ja nyt pitäisi palata siihen. Elikkä se säkeistö, eli verse, tämmöisellä kansainvälisellä termillä käytettynä, niin katsotaan se säkeistö kokonaan. Ja homma meni sillä lailla, että pitkään sahataan siinä, niin kuin aikaisemminkin, niin A-mollia ja E-mollia. Ja sitten jossain vaiheessa, mä näytän teille kohta esimerkkiä, niin sitten E-mollin jälkeen mennään tonne David-molliin, D-molliin, tähän uuteen hienoon sointuun, kaksi tahtia häntä, ja sen jälkeen G-duuria, kaksi tahtia. Alright. Ja tehdään vielä sillä lailla, että aloitetaan soittamalla G-duuri tuohon alkuun. Sieltä se ikään kuin lähti se säkeistö sitten. Näytän mallia, eli seuraa tarkoin ja sitten näet siitä ruudulta vielä, että miten tämä menee tahdeittain. Ja yritän hyräillä myös sitten melodia, että saat kiinni parhaasi mukaan. Kokeillaan. Elikkä. Se voisi lähteä vaikka näin. Otetaan pari tahtia G-tä sinne pohjalle. Life, pa da pam pa da pa pa da da pa da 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 pa da da ya pam pa pa da pa pam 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 pa da. Nyt mennään D-molliin ja sitten G. Lähtisi alusta. Näin. Toivottavasti siitä sai ainakin hieman ajatusta, että mikä se idea on.
Ja tota, niin, eli siinä kolme kertaa vissiin mentiin tämä A-molli, E-molli. Ja tota, noin sen jälkeen tuli se D-molli ja sitten G-duuri. Kokeillaan vielä kerran, eli lähdetään tuosta G-stä ja mennään sillä lailla rauhassa, että nyt kannattaa vaikka kokeilla soittaakin mukana. Niin tota, kaksi tahtia alkuun G ja sitten lähtee A-mollista. Let's go! Eli 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, oh, pam, da pa da, da da pa da pum pam, ja pa pam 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 pa da pa da, da ja pam pam, pa da pa da tam pa. Oh no, I said too much, haven't said enough, that's me in the bottom. Ja niin edelleen. Eli mitä siellä tapahtui, niin se laulumelodia vie meidät tosi selvästi E-mollista sinne D-molliin ja vastaavasti D-mollista G-duuriin sitten. Eli oh no, I said too much. Näin. Tididin, eli tämmöisiä pieniä juttuja on hyvä oppia myös huomioimaan. Ja tämä taito kehittyy koko ajan. Ja voi olla, että se on jo ihan selvää pässilihaa sulle, mutta suurimmalle osalle se on hieman vieras tapa niin kuin lähestyä tätä musiikin kuuntelua kautta soittamista ja mutta se on kuitenkin hirmu tärkeä. Ei tarvi osata niitä kaikkia lappuja ulkoa välttämättä, vaan on täällä tietää jo, että mihin se menee. Niin elämä on paljon kivempaa ja helpompaa ja soittaminen on erityisen hienoa. Eli tota, niin näillä ohjeilla harjoittelet uuden soinnun D-molli. Tarkkana, että se oikeasti soi kauniisti. Se on tärkeää. Ja sitten hienojen biisien kimppuun nähdään seuraavalla tunnilla.